hetki aikaa siitä, kun olen viimeksi tehnyt jonkun videon. Ja mulla on tosiaan aikaa aika tinkillä, että mä en joka päivä kerkeä ja mä en muista. Mut joo. Ja niin kuin teemalla näkyy, niin meillä on kahvi ja tämä huonossa järjestyksessä siellä. Ja siihen tietysti kukki kahvi. Lähdetään vaikka liikkeelle näistä oikeista kahveista, eli missä on kofeiinia. Mä käyn siis kahvia kofeiinittomana ja kofeiinisena. Ja yleensä mä juon aamukahvia ihan tavallisen aamukahvin aamulla. Tai niinku, jos vaikka, no sanotaan näin, että mulla on niinku haarukka sillä 8-16 välillä, että silloin mä saan juoda tavallista kahvia ja sen jälkeen kofeiinitonta, koska jos mä oon jo kofeiinillista, niin mun pää sekoaa tai sitten mä vaan niin kuin yksinkertaisesti saa unta illalla ja mä käyn ihan ylikierroksilla, joten mulla on tämmönen raja niin sanotusti. Ja on huomannut, että se kofeiiniton kahvi toimii. Aina ei tee mieli, mutta joskus on semmosia, että tekis mieli kahvia, mutta ei voi ottaa, kun kello on jo jälkeen 16. Ja mikä parasta siitä on, että on olemassa tämmösiä kofeiinittomia kahveja. Ja mä käyn tässä niitä vähän näitä tavallisten jälkeen, ja niin kuin ehkä vähemmän kuin näitä tavallisia. Mutta aloitetaan vaikka tästä kahvista. Eli Magnifica. Se on Löfbergsin ja se on itse asiassa tosi hyvä, koska mä tykkään näistä Löfbergsin ruotsalaisista kahveista. Ne maistuu hyvältä ja niissä on aina semmoinen joku vivahde ja se on semmoinen, että se on niinku jotenkin täyteläinen. Et se ei ole mikään semmoinen tavallinen suomalainen kahvi, joka on niinku aika vaalea yleensä, ainakin mun makuu. Ja se ei närästä niin paljon kuin vaalea kahvi. Ja siksi tää on hyvä. Tää on niinku roast levelillä 3, eli se on siltä keskiväliltä, kun 5 on se maksimi. Ja tää on itse asiassa vaniljan ja vähän, onks tää niinku suklaan makuinen ehkä. Tässä sanotaan, että tää on täyteläinen. Ja tosiaan kaakaan vivahteita ja hienoinen vaniljan tuoksu. Ja tosiaan mä tykkään tästä kahvista. Ja itse asiassa hänen pieni sukulainen Karisma, joka on vähän tummempi ja leveliä 4. Ja sekin on tosi hyvää. Itse asiassa mä en osaa verrata kumpi näistä parempi, koska ne on vähän niinku erilaisia. Tää Karisma on vähän tämmöstä tummempaa ja tässä on jotain hasselpähkinöiden tämmösiä vivahteita ja en tiedä, tää vissiin kelpaa kaikkeen. Tää on aamukahvi, päiväkahvi ja iltapäiväkahvi, niinku tää toinenkin, et ei mulla ole semmoista, että lounan jälkeen pitää saada tiettyä kahvia, että joo. Tänne Löfbergsin kahvit on hyviä. Joo, sit mennään eteenpäin. Ja tässä on Paulikin tämmönen Singapore-kahvi. Elikkä tämmönen, jos tää tarkentaa. Ja tosiaan Paulikin kahvit on tosi hyviä. Ja niissä on niinku, esim. On se ranskalainen, mä en muista sen nimeä kunnolla, mut se on tämmönen parisilainen kahvi ja se on tosi tumma ja mä tykkään siitä tosi paljon, koska se on nimenomaan tumma. Ja mä ajattelin, että mä haluan tätä vihreät kokeilla, koska tääkin on tosi tummaa kahvia. Tää on 4 merkitty ja tässä lukee perfect for after lunch. Eli just lounaan jälkeen voi ottaa tätä ja mä ajattelin, että mä kokeilen tätä. Tää ei ole siis vielä avattu, joten mä en tiedä mitä tämä maistuu, mutta joo. Toivottavasti se menee jatkoon. Ja toivottavasti tää oikeesti maistuu hyvältä niin kuin nää 2 edellistä. Ja joo, että Paulikin kahvit on hyviä suomalaisia brändejä. Sitten mennään vähän näihin kofeiinittomiin kahveihin, josta mä tiedän ehkä vähän enemmän kuin muut mun kaltaiset kahvijuojat, jotka juo vaan tavallista kahvia. Lähdetään vaikka tästä liikkeelle juhlamokka, eli tää on Paulikin ja luulisin, että tää on tosi hyvää kahvia. Ja mä voin sanoa, että on, mutta mä oon vähän sillä
rajalla, että uskaltaako sitä käyttää, että voiko siinä olla kuitenkin vähän sitä kofeiiniä, koska mä oon vähän huomannut, että se saattaa olla vähän semmoista tummaa, mutta mä oon välillä käyttänyt sitä iltaisin, eikä mä oon huomannut mitään, että se piristäisi tai jotain vastaavaa. Että mä voisin ehkä suositella tätä, jos ei niinkään pelkää tätä kofeiiniä, niin tää on tosiaan kolmosella merkattu tää leveli, että se on siltä keskiväliltä, että se ei ole niin tummaa periaatteessa. Mut joo, olen käyttänyt, mutta en käytä kuitenkaan. Sitten lähdetään tähän Kultakatriinan Relax kofeiinittoman kanssa. Mä voin sanoa, että vaikka tää on Kultakatriinan, ja siis yleisesti ottaen Kultakatriina on ihan hyvä kahvi kofeiinillisenakin, ja mä siis sen takia ostin tätä, koska tää oli alennuksessa jossain vaiheessa. Ja tää on oikeesti tosi hyvä kahvi. Tähän voi luottaa siis, että tää on varmasti kofeiinitonta. Sitä suodatetaan ja voin sanoa, että maku on hyvä. Maku on siis hyvä, todella hyvä. Ja jos haluu vähän paksumpaa tai tummempaa, niin lisää vaan lusikkaa enemmän sinne, niin avot. Ja joo. Vaahtoaste on 3. Tätä suosittelen lämmöllä, jos haluaa kokeilla kofeiinittomia. Sitten mennään tämmöiseen pikakahviin kofeiinittomaan. Ja mä voin sanoa, että tää on tosi kallis kahvi. Näitä saa Sittarista muun muassa. Ei S-Marketista tietääkseni. Ja tää on siis, tää on, jos pitäis sanoa, niin ehkä tää on aika hyvä. Koska tää on tämmönen, niin kuin, tähänkin voi luottaa, että on täysin kofeiiniton. Ja tää maistuu oikeesti kahvilta. Tää siis niinku, tää maistuu. Siis tää, jos pitäis verrata niinku, no vaikea sanoa, kun kaikki on periaatteessa hyvin, mutta tämä on ehkä paras näistä kofeiinittomista kahvista. Että mä oon aika semmonen, että mä en oo niin kauhean nirso, että mulla menee kaikki periaatteessa, että oli hinta sitten mikä tahansa, mutta tää on ehkä liian hintava, jos joka kerta ostaa, koska tää purkki tyhjenee tosi nopeasti verrattuna muihin kofeiinittomiin kahveihin. Sitten mennään tähän. Elikkä tän mä oon ostanut S-Marketista. Tätä löytää nimenomaan S-Marketista. Ja mä en tiedä, löytyykö Salesta välttämättä, mutta ainakin isommista S-Marketeista. Ja tää on luomu, mikä on siis hyvä juttu. Ja tää ei ole kovinkaan niin kallis kuin toi edellinen esimerkiksi. Ja voin sanoa, että tää on vähän semmonen, riippuu ihmisestä, mistä mausta tykkää. Mut mä luulen, että tää on vähän semmonen, sanotaanko, tää ei ole ehkä ihan, tää on aika kitkerä musta tuntuu. Tää on tämmönen, että se menee kyllä, mutta, ja sit kun se on vielä luomu, niin se on plussaa. Mutta mä en ehkä ihan aina ostaisi tätä. Tää kuitenkin, vaikka siis tää on luomu ja reilun kaupan kahvi ja vielä kofeiiniton, niin se ei kyllä päihitä tätä Kultakatriinaa esimerkiksi, tai tätä äskeistä pikakahvia. Että mennään vaikka vielä tähän näin, eli Pirkan kofeiiniton pikakahvi. Ja siis nää on hintalaadultaan melkein sama, mut musta tuntuu, että ei ole niin kitkerä tää Pirkan. Että ehkä voi olla jopa vähän parempi kuin tämä. Mut sit se vähän riippuu siitä, että mistä mausta tykkää. Niin oikeastaan kokeilemalla tietää sen varmaan parhaiten, mutta molempia suosittelen. Ehkä jos pitäisi luomun ja reilun kaupan kannalta ajatella enemmän, niin ehkä tämä. Mutta molemmat jatkoon. Ja sitten yksi, mutta ei vähäisempänä. Kulta Nescafe. Kaikki tietää varmasti tämän kahvin. Tää ei ole siis kofeiiniton kahvi, mutta mä otin tämän viimeiseksi varmaan sen takia, että mä vähiten tätä käytän, koska mun pakko sanoa, että vaikka tää on Nescafen pikakahvi, että on suht hyvä, niin ei ne päihitä kyllä noita suoritin kahveja. Ne on siis jotenkin tosi tosi paljon parempia kuin tää. Et lähinnä tää on vähän semmonen, että jos on kiire johonkin, niin voi ottaa tämän. Mut ei maullisesti kyllä päihitä sitä kahvimakua, mitä pitäisi tulla niin kuin tavallisesta kahvista. Että tää on jotenkin tosi tosi tosi
miten mä vois sanoisin, tää on tosi semmonen niinku keinotekoinen ehkä. Se on niinku se sana, keinotekoinen. Tää ei niinku... Mä ennen join tätä tosi paljon. Mä mietin vieläkin, että miten mä oon niinku tähän oikeesti samaistunut tai miten mä oon ajatellut, että tää on niinku hyvä oikeesti, koska tää on niinku liian keinotekoinen. Se on se sana. Mutta joo, se on aina varmuudeksi, jos semmoista tarvitsee. Mutta tässä tuli nämä kaikki kahvit ja toivon tosi paljon, että jos joillekin oli tästä apua tai ei apua, mutta ainakin voisi harkita, että millaisia kahvilaatuja seuraavaksi ostaa. Että kiitos kun katsoit ja nähdään!